Moikka vaan kaikille! Täällä on Shiny. Ja mä tänään kokkailen aurinkokakkua. Mä toivon, että te katsotte tämän videon, mutta lopussa on kuitenkin aurinkokakun ohjeet. No niin, aloitetaanpas. Sitten pannaan uuni kuumenemaan 200 asteeseen. Laitetaan tämä vähäksi aikaa sivuun. Nyt me voidaan yhdistää jauhot, leivinjauhe ja vaniljasokeri. Sitten laitetaan ensin näitä jauhoja, näitä vehnäjauhoja, niin 1 desilitra tänne kulhoon. Lisäsin nyt samalla ne perunajauhotkin. Mutta joo, nyt voidaan lisätä vaniljasokeri ja leivinjauhe. Niitä vain tulee 1 teelusikallinen. Ja sitten voidaan myös ennen kuin sekoitetaan, niin voidaan laittaa voi vaikka mikroon sulamaan. Nyt voimme sekoittaa. Siksi aikaa voimme siirtää tämän sivuun, kun rupeamme vatkamaan munaa ja sokeria. Nyt voimme laittaa tähän munaa ja sitten sokeria. Nyt laitamme ensin tämän kananmunan ja sitten laitamme 2 kippaa sokeria. Sitten voi sekoitamme. Sitten kun olemme sekoittaneet, voimme lisätä jauhot joukkoon. Sitten voimme lisätä jäähtyneen rasvan. Sitten voimme lisätä seoksen tänne kippaan, mikä nyt onkaan, missä on nyt sitä margariinia ja koppijauhoja. Nyt voimme viedä sen uuniin 45 minuutiksi. No niin, nyt se paistuu sitten siellä. Nyt voimme tehdä siihen kastikkeen tai kuorotuksen tai mikä nyt onkaan. No niin, nyt me sitten voidaan sekoittaa perunajauho, vaniljasokeri ja maito tähän kulhoon. No niin, nyt se on valmista. Voidaan käydä hakemassa se kakku tuolta uunista.
Anteeksi, oli vähän ongelmia tämän hellani kanssa. No, tuoksuypä hyvälle. Ja nyt vielä käydään laittamassa se kostike. Noin, ja nyt vaan laitetaan kastike. Noin, ja sitten vielä voidaan laittaa koristeeksi jotain sellaisia ihmepalleroita tähän kakkuun. Ja nyt voidaan ruveta laittaa näitä nompparelleja siis. Nyt se on aivan täydellinen. Nyt vain vien sen tarjoltavaksi. Toivottavasti vieraat pitivät ja toivottavasti sinäkin pidät. Itsekin pidin. No mutta ensi kertaan sitten. Hei hei!